He uskoivat, että heidän oli tehtävä itsemurha päästäkseen UFO-kyytiin ja matkatakseen taivaaseen. Heaven's Gate oli uskonnollinen ryhmä, joka perustettiin Yhdysvalloissa 1970-luvulla. Ryhmän johtajat olivat Marshall Applewhite ja Bonnie Nettles, jotka väittivät olevansa Raamatun ilmestyskirjan 2 todistajaa. He uskoivat, että ihmisen ruumis oli vain väliaikainen astia, josta sielu voisi vapautua ja siirtyä korkeammalle tasolle. He uskoivat, että tämä siirtyminen tapahtuisi UFO-avulla, joka seuraisi Hale-Bopp-komeettaa. He uskoivat, että maailma oli tulossa loppuunsa ja että heidän oli luovuttava kaikista maallisista siteistä ja noudatettava tiukkoja sääntöjä valmistautuakseen lähtöön. He uskoivat, että heidän oli tehtävä itsemurha päästäkseen UFO-kyytiin ja matkatakseen taivaaseen, jota he kutsuivat seuraavaksi tasoksi, tai ihmisen evoluution yläpuolella olevaksi tasoksi. He tekivät joukkoitsemurhan vuonna 1997, kun Hale-Bopp-komeetta oli lähimpänä maata. He olivat pukeutuneet mustiin asuihin. Asuissa oli punaiset käsinauhat, joissa luki Heaven's Gate Away Team. He olivat ottaneet myrkkyä, jota he olivat sekoittaneet omenasoseiseen tai pirtelöön ja peittäneet kasvonsa liinoilla. Heidän ruumiinsa löydettiin San Diegon lähistöltä sijaitsevasta talosta, jossa he olivat asuneet. Heaven's Gate-ryhmän uskomukset olivat sekoitus kristillistä lopun ajan odotusta, uusiaikalaista henkisyyttä ja ufologiaa.